Hei ja näin, tervetuloa seuraamaan The Legend of Zelda Twilight Princess pelaamista sormutolla morjesta. Pistetäänpä tuohon Rusli etten tuo kartta. Moi! Joo, Rusli antoi meille täällä tämmösen kanaan, jolla me päästään... Mikäli tämä nyt toimis sillä oikein. Päästään tonne! Jota mennään sinne! To new adventures! Nimittäin, tää pitää aika tarkkaan kahtoa, että miten tällä kanalla täällä liikkuu. Mennään takaisin tonne Sacred Grooveen sinne tekemään muutamia asioita. Ensin ennen kuin... varsinaisesti temppeliä lähdetään siellä sitten seuraavaa tekemään. Sinova! Hattie! I'm taking you with me, chicken. Joo, no oletettavasti sua ei enää tässä tarvii jotain. Hei hei, kiitos avusta. Käännyksä koskaan. Pitääkö sulle tehdä tyyli tällä jotakin nyt? Sikin pitää. Täh! Please! Turn around! Mä tarvitsen vielä chicken. Hei, älä mene sinne, älä mene. Tuu tänne. Moi! Ja nyt tonne! Yeah. Saakeliko pitää nyt vaikeaksi tehdä tällä liikkuminen tällä kanalla, mutta no ei se mitään. Käänny! Okei. Ja put away. Onko kana vielä mukana? On hyvä. Jos me sua vielä tässä tarvitaan, mä en oo ihan varma. Me tarvitaan me. Put away! Hello chicken! Tule mukaan! The big adventure! It's gonna be fun! It's gonna be fun! Sitten timing! Kahtua oikea kohta ja sinua! Ja noin se menee! Ui saakeli vietä kanaa, chicken, please! Kiitos! Olit suureksi avuksi minulle. Alright. Sacred Grooveen, ai että, pitkästä aikaa täälläkin päästään jotakin oikeasti tekemään, päästään täällä eteenpäin. Kahvitankkaus suoritettu, eikö siinä? Sinne vaan. Ai että, musiikki potkii tietää sisällä. Music is kicking in. Ei tarvita väkivaltaa. Vielä. What's going on here? Onko se Skull Kid? Pitäis se tulla? Hello! Hei! Hello! Oo, se kutsuu taas näitä. Really, dude? Mehän on käyty tämä tanssi jo aikaisemminkin. Sinä kyllä tiedät tämä, miten tämä menee. You're no match for me. Avaaks sä meille reitin? Oh, kiitos. Hieno mies. Nope! How about nope? Me tarvitaan ihan kohta täällä sitten nuolta muistakseni, joo. Jouskaria. Ja tätä sen valmiiksi. Alright, missä sä täällä oot piilos? Läkää vihtikä. Ruveta kuuntelemaan, että missä kuuluu torveisoitto, koska se on jossain täällä. Se on jossain. No, ei ainakaan vielä täällä kuulu. Joo. No, mutta samaa systeemi nuista kannata sillä ei hirveästi välittää. Jos ne oikeasti tuntuu tulevan liian paljon eteen, niin sitten niistä pitää ottaa ja välittää. Mutta muuten minä annan niitten olla ja reuhata ja mennä niinku tykkään. Mutta I don't really care. Hei. Kokeillaanpa tuota drawia, kun se tulis kohta. Draw! On se hieno. Gosh darn it. Oi! Äläpä vihti. Akio. Joo. Okei. Sitten katsellaan, missä sä täällä oot piilossa. Voi! Äläkäpä nyt! Kun minä koetaan ehtiä skulkidia. Justiin meni huti. Se oli tiukin. Ja mielellään kovin monesti tommoseen paikkaan jäisi jummi, että kun pitää aina ylös yrittää mennä, mutta sitten kun noi tyypit härnää, niin... Ja siitä tuu mitte. Eikä? Draw! Oh, double kill is a go, ai. Tässä ei ollut köynnöstä, mistä pääsee, nope. Mitä sä täällä olet? Oleks sä ees täällä? Draw! Anto se nyt kauan mene, kun nuo tolleen ottaa, mutta... Kuitenkin ne häiritsee sitä, kun yrittää tutkia, että missä se Skull Kid täällä on. No joo, kyllä se siitä. Tutkitaas vielä kertaalleen tämä alue. Voisko se olla täällä jossakin piilossa kuitenkin? Ehkä se on justiinsa, että tota valua piti tässäkin seurata. Joo, näin se taisi olla. Elikkä se hoki tänne oli mennyt piilu. Draw! Come on.
Joo, se antaa vielä itse asiassa meille nuolia, että hei, tää on helpompi. Näin! Draw! Go away! Häirihtymästä. Ready? And? Hei! Ihan sama. Olokaa te reuhokkaa minun puolestakin vielä. Minä en jaksa tätä reuhata. Kuuluu jossakin. Aha! I think I found you! No, ihan tässä jossain lähellä. Draw! Sinä sitä nyt härnäämästä, kiitos. En tiedä, osuuko enää täältä asti. Nope! Oi, siellähän olit. Joo, elikkä nyt tää tommonen, missä on sieniä. Elikkä se vissikin pakitti täältä pois jonnekin. Tää on taas sen täältä 3 kertaa tää sama systeemi, mitä se käydä ampumassa. No, ei kai siinä. En kyllä haluaisi tommosta tyyppiä ampua, se on oikeesti hauska hahmo tässä. Oi! Ja härnäkkä. Mä olin näkevinnä sen tuolla. Eikö siellä on Pou tuolla? Okei. Okay. Tietää, että sekin pitää käydä täältä... No, se on vain yksi ruupi, please. Ihan sama. Sekin pitää käydä täältä kyllä hakemassa. Nää löytää vaan reitin sinne. Bro! Tää sitten ne! Ojo! Come on! Tehän tonne mennä. No. Draw! Oh, 4 tappoa, ai en. Joo, okei, no niin. Ei niillä väliä. Täällä näkyy, että lamppu heiluu. Joo. Onks sä nyt jossakin korkeammalla? Missä alkaa kuulla? Oi. Loppuu se härnääminen. Ei näy. Mennäs vielä eteenpäin. No, jättäkääpä nyt rauhaa. Ihan oikeesti. Jätkät, hei, tuossa on mitään mieltä. Go away, you fools. No match for me. Skull kid, please. Onko täällä mitään valua? Ei. Oh no, please! No, näitä spawnaa loputtomia. Ah, tuolla vissiin saattaa olla joku arkku mahdollista aktivoida. En ole ihan 100 varma. Mutta jos niin... Ah, täällä näkyy valua. Sä oot jossain täällä piilossa. Solid. Mutta joo, siis täällä on näitä soihtuja, mitä pystyy nuita noin niin aktivoimaan. Niin pitää ne kohta kahtua. Sä jään sinne taas kulkit. Siksi ne hoidettu. Ei keren. Goddammit. Draw! Vähän aikaa rauhallista, koska minä tiedän, että sinä olet siellä. Oi. Got you now. Joo. Sitten vielä yksi paikka. Ja sitten tänne pitäisi saada rauha maahan ja skulkit. Puu? Mä ajattelin. Rauhallista kuitenkin pitäisi olla sitten täällä. Päästään tutkimaan tarkemmin, että miten saadaan Pou. Onko täällä jotain aarteita jossain piilossa siellä täällä ehkä. Joo, siellä näkyy valuu. Joo. Missä? Kiipielin! Ei. Äläpä! Näkyykö täällä valuu? Joo, vähän se. Noo. Okei, nyt taisi tulla rajaa vastaan, että sä taisit mennä tänne päin. Onko sä täällä jossakin piilossa? Eikö? Nope. Elikkä oliks sä sittenkin täällä huoneessa? Tai täällä alueella? Please! Go away, you fools! Ei ketään. Okei, no ei tää sitten taas ei sitä valon lähdettä, että mihin se lähti täällä perhana äijä. Skulvidi. Eiku mä tämän alueen kävin jo kahtoon ja tänne se ei osoittanut valua, joten otetaan sitä kaapakkiin. Appa, pojat nyt oikeesti kahvia tähän väliin. Älä! Älä pysähy nyt, Linkki. Minä vaan laskin ohjaimen, että minä otan kahvia. Tai siis toisen noista Wii-ohjaimista. I see the light! Is here! Somewhere! Joo.
Jaha. Äläkä härnäkkä. I think I'm on to something. Ehkä tänne ylemmäs pitää mennä. Kiipeä äkkiä! Kiipiä linkki, mene ylös, ylös! Ylös mennään oho ja mene sitten silloin sinne mies. Noin. Mutta tämäkin on blokattu. Okei. Okay. Draw! Hetki ainakin rauhallista. Tännekään ei pääse. Nope. Where could you be? Se ei ollut täälläkään. Mä nyt kahtoo tätä, missä näkyy valuu. Ei. Ei. Joten onko täällä vielä joku? Täällä on muutama kreitti, mihin pääsee. Mitä täällä valuu? Ehkä. Näkyy, okei. Okay. Miten sä olet jossain täällä? Where are you? Hiding. In the shadows. Tää hetkinen, mä kävin täällä. Tuolla näkyy valuu. Skulkit, please! Skulkit, please! Pistä äkkiä pois ja liiku. Ja tro! Ahaa, tuonne päin. Joo. Tässä nyt menee jonkun aikaa, mutta ei tässä mitään hättää. Minulla on koko päivä aikaa tässä, niin kuin tässä vappaata. Pellada, digital, dwellad, princess, idea, ja kaikkia monesta muutakin. Mihin sä menit? Seriously, dude? Täälläkö? Skulkit. Kulli poika, where are you? Saatto olla jossakin täällä, mutta mä en kahtonut äsken ylöspäin mistä. Jos täällä on paikkoja, missä piiloutuu. Tää reitti, mihin mennä? Ahaa! Hei, come on! Minä saatan ehkä tietää, missä se on. Ha! Oh no! Ihan oikeesti, minä oli... Se oli jo mulla piikillä. Sinne ammu! Noi! Arvotut on niin. Vieläkö? Joo. You better run! Kehonkin ylemmäs meni. Täh. En tiedä, en oikeastikaan nyt ole ihan varma, että minne, mutta seurataan näköjään tätä valua taas. Oliko täällä reitti ylemmäs jossakin? Tuon. Joo. Hyvä, että se näyttää tuolla lampulla meille, että mihin se on menossa. Aa, se tuli tänne. Okei, tämä on se viimeinen battle-areena sitä vasta. Jossain vaiheessa pitäisi ilmestyä. Noniin, siellä. Come on, boy. Skulkidi, kiddo, hello. Hello. Noniin. Call your minions, I don't care. Soita sitä torveas. Kutsu niitä minioneitas. I will not stop. Joo. Nyt äkkiä. Uip. Noi, crotch shot. Hyvä, kun se kutsuu noita se apureita, niin nyt pitää olla nopeana, kun tietää, että se on suoraan tuolla linjassa ja... Noi! Oo, osuu lakki. Pippo on uusi reikä. Vieläkö? No vielä näköjään. Okei, okay. Onko se nyt niinku tuonne vasemmalle enää? Jep, on. Come on, shoot! God damn it, te kerkesitte hyökelle kuitenkin. Ota se nuoli! Ja... Take the shot! Sinne meni! Skulkit! You're no match for me! Joko riittää? Vieläkö haluat? Ei sen. Nyt sille riitti tämä leikki. Hihihi! Se oli hauskaa! Minä annan sinun mennä, Frasepak! Kahvia. Siinä meni niinku puolet episodista, ei huono. No jaa, aikkaa on. Sitten tuota niin. Tulisiko meillä tänne nyt sitten jossain vaiheessa se mahdollisuus warppaillakin kenties? Onko meillä muuten öljy?
Missä mun lyhty? Hyvin vähäs. Pitää varovaisesti mennä sen kanssa. No, jos pitää ostaa lisää öljyä jossain vaiheessa lamppuun, niin sitten pitää ne käväkkiä ostamassa, mutta... Koitetaan nyt vielä mennä hetki aikaa täällä eteenpäin. Grab? Joo, eli me tehdään shortcutti jo nytte. Kai? Joo, vissinkin. Oh, brings back memories. Joo. Mitä mennä? Salainen vanha metsä. Tämähän se nyt on, missä on puhuttu. Tämähän se. Justiin tämä. Se duva. Eli. Sitten myöskin pitää muistaa se ötökkä nyt täältä ottaa, kun tänne nyt kerta takaisin tullaan, niin saa se viimeinen haettu. Kumpikaan mulla puuttu? Puuttuko sinä vai just se toinen? Tuppa sinä nyt vaikka käymään täällä aluksi. Onko mulla tämä? You already caught book like this. Okei, elikkä se on just se toinen. Joo. Otahan sitä. Just se toinen. Mutta missähän se sitten oli? Eikö se on enääpi tänne päin, eikö olekin? Kun meidän pitää avata temppeliin tie. Uuteen dungeoniin. Niin ennen kuin täältä lähdetään pois, niin... Saamaahan se on hoitaa. Avautuko se näin? Strike! Come on, Link! Master Sword sinne pedestaaliin. Let's do this. Joo. Okei. No se oli... aika... rento pusle, jos sitä sellaiseksi voi nimittää. En tiiä. Hold on. Missä helekkari se nyt oli se ötökki? Toinen... oliko se Etana? Oli. Joo, Etana kai se oli. Kai se kovin kaukanakkaan kyllä pitäisi olla. Vitsi! Meillä tulee teleport! Teleportissa go. Okei, no hoidetaanpa tämä ensin vielä. Sitten 1, 2, 3, 4, 5, 6 tai 5. Transform into woof! Hurry Midna, I need to be woofu. No 3. Joo. Nyt en kyllä tiedä mitä tapahtuu. Joo. Ei nui, ei nui. Se taitaa kutsua loput henki. Joo kyllä. No nyt te ootte kyllä sinä isossa lötkössä, että tuota... Sitten 2 pitäisi olla vielä jäljellä. Hyvä. Tämä menee nyt oikein. Oi juu. No mitä, se ei tullut mukaan tarpeeksi lähelle. Come on, come on, come on, come on. Sinä siinä! Ja sitten vääränkin pullin tästä. Joo. No, fine. Minä otan sinukki täältä vielä ensin. Purra kaulavaltipoon! Kaulavaltipoon! Ja nyt nuo 2 on täällä suht lähellä. Tulukahan sitten. Mitä tämä nyt on? Se oli minulla targetissa. Are you kidding? Se oli ihan selkeästi targetissa ja näitte itsekin. Oh, te annatte minulle niin paljon ylimääräisiä ongelmia tällä hetkellä, mitä olette edes sen arvosia. Come on! Come on! Yritän nyt edes. Noin. Ja nyt mä kahton tarkkaan, että te 2 olette samassa targetissa. Tule sieltä! Come on! Letit heilumaan. Noi! Menihän se. Saakeli. Ei se ole niin vaikeaa. It's not rocket science. Oi, kaffetta. Tulisiko sydämiä? Nope. On täällä muutama. Onhan täällä vaikka kuinka monta. Noin. Joo, se oli siinä. Transform into human. Done and done. Nyt meillä on tänne se teleportti. Se tuli vasta nytte mahdollista. Tai warp pointti, you know. Nyt meillä on. Se oli vasta mahdollista nyt tänne saada. Se ei aikaisemmin tullutkaan. Se oli vähän sellainen...
tuo oli, minkä mä tarkistin. Joo. Jopa joo. Niin se enää pitää olla ylempänä sitten se ötökki, jos mä en äsken huomannut. Tai tällä puolella. What the balls? Minä haluan se ötökki. Open. No, mennään kahto. What's in here? Magical door. Tää on aika hieno kyllä tää seuraava tuleva temppeli. Tämä dungeon. It's so cool. Ah. Nostalgia. Kuunnella tätä hetkeä aikaa. Kyllä, kyllä arvon katsojat, Legend of Zelda pelaajat ja kanssafanittajat. Seuraava dungeoni on Temple of Time. Ai että, tänne kun tullaan sitten oikeasti tämä tekemään, niin se on eeppistä. Erittäin, erittäin hieno dungeoni tulos. Ai että, tää on siisti. But seriously, ei se voi täälläkään syötökkä olla. Missähän se nyt oli? No ainakin meillä on tänne nyt varppipontti, niin se on ainakin varmistettu, niin ei... Sitä tarvitse murehtia. Voisiko se olla tuo Temple of Timein vievän portin toisella puolen? Se voi olla. Voisiko se olla? Ei. Käydään kahto. Tuli! Olisiko sä jossakin täällä sitten piilossa? Varmaan jonkinlainen... Trajali saattaa... Tulla, oleks sä siellä? Is it you? Hei, ota target. Noin. Onko tämä mikä multa puuttuu? Joku the snail, joo. Sekä oli viimeinen. Onko mulla nyt kaikki? Do I have them all? Gotta catch them all! Kyllä, siinä oli viimeinen ötökkä. Oh. Danke schön. Yes. Ja miksi mä haluan tuon ihan ensimmäisenä hoitaa? Niin on juurikin sen takia, että mulla on vain 600 rupia mahdollista kantaa ja mulla on nyt taskut täynnä rupia. Kassit täynnä linkillä, ei. Joo! Kassit täynnä rupia linkillä. Mitä? That sounds so wrong in so many levels. Joo. Anyhow. Käymme etsimässä, löytyisikö jotain aarteita tosiaan, ja sitten käydään viemässä tuo viimeinen ötökkä, ja sitten myöskin ennen sitä koitetaan säättää tässä yksi pou, ja hommahan tässä piisaa ennen kuin päästään oikeasti seuraavaan dungeoniin, mutta pikkuhiljaa yksi asia kerrallaan. Joo, kyllä näin on. Ja nyt kun tänne niitä vihollisia käspaunaa, niin täällä on paljon rauhallisempaa. Jep. Mutta missähän se nyt oli se paikka, jossa piti aktivoida näitä lyhtyjä. Ainakin tässä on yksi. Ei kun. Tämä! What's the point? Helekkari, jos tämä nyt menee semmoiseksi, että minun pitää kohta hakea öljyä, tarvitsen öljyä. Koska se alkaa oikeasti olla ihan niin kuin kohta finito, loppu. So, how about this? Mä tuun tänne, ja sitten saattais päästä tänne ylemmästä toivon mukaan, ainakin tuon Poe hakemaan. How do I get you? Seriously, how do I get you? Jostakin, mutta mistä? Jotain closet-paikkaa. Ehkä täältä kautta. Maybe. Toivottavasti, koska minä tuon haluan, minä sen tarvitsen. Giovannille avuksi. Oo, täältä, no niin hyvä. Transform, wuff! Buffeli. Buffeli. Oi. Ylös! Ylös, Linkki! Kipe ylös! Finish him! Oi, se meni suht. Äteisti, oi. Noin. Danke schön. Nyt on ainakin tuo hoidettu. Pow is a go. Transformed human. Sitten pitäähän muuta.
muista sitä, missä se alue oli, missä minä näin, että oli jotain tehtävää. Olisiko tuolla vetteen piilotettu jotain? Nope. Täällä oli joku paikka, mihin saa ihan varmasti tulemaan jonkun arku. Kaksi semmoista vierekkäin olevaa telinettä, jotka pystyy sytyttämään tällä meidän lanternilla. There's gotta be something, yeah? Nämä tässä. Joo, nuolia. Nyt, riitä! Yes, huh. Oi, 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 oi. Ja jos se on vain rupees, niin sitten hän tietää, mitä me lähdetään seuraavana tekemään. By the way, se taisi loppua justiinsa. Okei, okay. Mitä siellä on? Olisiko sydämen pala, please? Mitä? Pammeja löytyy tänne. Jaa, olipas se antikliimaksinen hetki. Mistä tuolla? Jos tässä on oikeasti kaikki, niin sittenhän me lähdetään täyttämään meidän lanternia tuota niin... myöskin... Viemään se viimeinen ötökki, jos ei oikeasti mitään muuta nyt tästä löydy. Ja sitten meillä taitakin olla episodi kasassa. Niin minä vähän epäilisin. Hei! Trax! Oo, eipä siinä olekaan ihan kaikki, mitä täällä on tehtävä. Huomasin nimittäin nuo. Tuo. Selvä. Jos kahtoo, mitä täällä on. Täällä jotain meillä selkeästikin laitettu piilo. Trax, siis nämä... Niin, Trax. Oi! It's a treasure! Mitä siellä on? Orange rupi. Mä ottaisko. Nyt on niinku kaksi tommosta tiedossa. Päästäisikö oikein nätisti takaisin? Päästähän me. Eikä täällä on yksi satanen ja sitten toinen satanen oli siellä Ice Peakillä. Okei. Okay. 200 mahdollista saa ihan lisää, jos vain haluaa. Ei halua. Ei! Hienoa. Joo, no en mä tiedä, jos ei tällä nyt mitään muuta, niin warp. Käydään hoitamassa pikaisesti ötökän vieminen ja sitten lantern oilia ja se onkin sitten siinä. Oh, liikkikö se tullessa? Moi! Teillä kaikki, että mitä? Mitä? Minulla on sulle viimeinen ötökkä. Huu, haippisi vielä! Saanko minä se? No et. Mitä? Saat. Sydäni aiheutti minulle. Eläkkiä, sakeli! Siinä on viimeinen etänä näytä, Sarris. Joo. Minä vaan haluan tämän homman pois. Minä annan sinulle ison säkin, Linkki. Sinulla on muutenkin isot, mutta saat vielä isomman. Sinne mahtuu vielä enemmän rupia. Katso! Tadaa! Giant wallet! It's a symbol of a distinguished citizen in the insect kingdom. It can hold up to 1000 rupees. Hallelujah! Kiitos. Nyt minun ei tarvitse enää huolehtia, että mihin minä tämän kassin laitan ja mistä minä löytyy, kai ei jotakin. Oli hauska työskennellä kanssasi. Joo, hehe. Onko sinulla etökkätä? Ei ole enää. Minun lääkäri... En tiedä. Hei, Agitta, oli hauskaa niin kauan kuin oli hauska. Antikliimaksinen loppu, kun ei keksinyt mitään, mitä sille sanoa, mutta kun ötököitä puutarhaa ja katellaan. Hei. Montako pousoulia meillä? Ei ne ei ole siellä, kun ne on täällä. 40. 20 vielä pitäisi just lisää. Sitä mä löytäisin 20 pousoulia. No tuolta muolimasta, it's a whole world out there! Mikäli teillä ei ole lamppuöljyä, niin sitten minun pitää käydä... reivoamassa, eikä kun hakemassa öljyä jostakin muuta. Kyllä täällä taitaa olla. Täällä on hirveet reivit koko ajan. Kahtokaa sitä. Yeah. Drop! Au! Blue potion, red potion. Really? Bombs. Eikö? No joo, no hei sitten. Mennään kyllä tältä mitään tarvitse. Au! Joo. Kahtokaa nyt näitä. Joo, okei. Okay. Laita hakkeen sitä öljyä ja lähdetään lopettelemaan jakso. Drop! Mm.
Joo. Moro! Se ei ole mitä vaan bra! Mitä? Mikä tämä on? Potion. Mitä tämä? Lantern oil. Joo. Empty bottle. Meillä on. Scoop. Noin! Lantern oil is a go. Joo. Kyllä kyllä. Mites mä maksetaan sulle? Oi. Can we talk to you? Hei. Money, put some money in. Minne minä sitä laitan? Tännekin. Joo joo. Joo joo, minä olen laittamassa. Älä nyt huu. Siinä on 20. Ai minä olen bra! Älä minä olen mitään bra! Mitä? Bra! Joo. Eli miten tää nyt menikään? Noin. Ja sitten... missä se oli se lantern oil tossa? Noin. Noin. Kiitos. Put away. Nyt on ainakin sekin sitten täynnä. Ja, meillä on Fairy Tears ja meillä on Fairy. En mä oikeastaan osta mitään muuta. Sitten oikeastaan Transforming to... Eikö suoraan varppi tästä onnistu, ei tarvitse mitään muuta. Menemme sitten tonne Sacred Grooveen. Ja mennään aivan sinne suht lähelle Temple of Timea. Mennään oikeastaan sinne alueelle sisälle lopettelle. Mitä? Humanoidi. Ai. Tosi se teleportti olisi voinut olla, tai varppipointti voisi olla, vaikka jossakin muuallakin. No mitä nyt lintti, älä vihti. Anna minun rappi ja minun leukka. Älä kata sitä mekkaa, en tarvi väkivaltaa aina. Kato. Joo. Vielä kertaalleen tämä hieno skene. Ja sitten. Jään kuuntelemaan eeppinen musiikki tästäkin pelissä. Temple of Timein theme. Ai että. Come on. Uip. Todi. Todi. Täälläpä olla. Ja tiedättekö mitä? Menemme tuohon Triforcein päälle hienosti, eeppisesti lopettelemaan. The Legend of Zelda Twilight Princess tältä erää. Jees, ensi kerralla kun palataan ruutuun, niin homma jatkuu sitten täältä Temple of Timeista. Ruvetaan tätä dungeonia hoitamaan. Ja siinä mä voisin väittää, että menee myöskin se ehkä 3 jaksoa vähintään. Jos oikein pahasti jää jummi, niin voi mennä pidempäänkin. Tai ei se mitään nostalgiapommi on tämä koko temppeli ja tämä musiikki, mikä täällä soi. Ai että. Todella innoissaan odotan, että seuraava jakso alkaa. Ja se alkaa minulla saman tien, kun mä oon käynyt kahvikupin täyttää. Jees, mutta aika siinä pistetään tänne homman pausille ja ensi kerralla sitten jatketaan The Legend of Zelda Twilight Princess -pelaamista. Tältä erää remukitte kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.